Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu se paska. Ihminen, että teillä on hallussanne työkalut ymmärtän. Ole hiljaa. Varmaan raha saa. Selvä. Yhtiö on vielä sisä. Ammutaan auto hajalta huolimatta. Ja... On Ja saa... ryöstö. Myön käytä anglistanut puu. Rakentanut siitä talo. Polttanut sen ja kaskennut peltennut. Kaatanut sen ja Ryöstäjillä pitäis viedä. Ei voi... Älä... Toi oli varmaan Puun. ryöstö. Ryöstäjillä on Ammutaan siitä huolimatta ja osittain siitä syystä. Siinäkin piti. Terävä kivi. Eihän